Atte Roope. Joo. Kasvi Roope. Ateka me ollaan. Ateka me pannaan. Roopen kaa vedetään ampa ja paljon pillua saadaan. Paljon meillä on rahaa. Ei pyydetä ongelmia naisilta. Tarvittava rahaa. Big money time, se iskee mahaan. Joo, huumeita ja amfetamiini. Mä vedän tänään paljon kokaiini. Sitten ämmiet saada vähän tissiä. Niinku tissimaito meni piditettiin loppuun finaaliin. Vedettiin surplee, vedettiin pinkkiä, pitettäisiin huuliin. Joo, okei, noniin. Tästä tulee taas kohta kun pitimerkkiä loppu. Mä en tiedä mitä tästä tulee vähän hoppu. Mä en tiedä mitä mä nyt on, tulee peppu. Ja mun mehussa on liini. Ja mä otan meidän atenaamat päälle. Mun kikkeli kriini. Se on sisi. Atte ota likki. Hitataan likki ja me otetaan dikki. Ei tarvita naisia, kun otetaan rahaa. Jätää amfetamiini. Joo, amfetamiini. Vedetään kaikenlaisia huumeita nassuliin. Joo, sit me saadaan pämi lisää. Saadaan persettä pilkuja ja näin vähän tätäkin. Joo, sitten tulee rahaa. Paljon rahaa perä studiolla tekee kamaa. Joo, mennään nyt bandolle. Mä en vittu tiedä mitä mä tässä saan aina Roopelle. Roopelle vuorosafkaa, kun mä hyppäsin Bentley, se menee katsotaan. Pelikonnassa tampasa rillaa. Ei ollu bemari. Nussi yhtä mummo. Se mummo alkoi vittu kesuo. Joo. Piti loppu kohta kun mä veetin. Joo, se vuoro. Alan kohta nännittää. Alan nännittää Tiitusta. Mulla on kulli iso pitkä. Ne luulet mä oon musta. Ja sit tulee vittu kusta. Mut en oo Kongosta. Niinku turisti, kun mä vedin yhden läpäs oli sivisti. Atte ei enää halua, kuka haluu imettää big ass kalua? Haluut sä? Haluut sä? Halun imee Kalu ja Jonni myös. Minä ja Tiitus syödään. Nemo lyödään. Ai vittu! Oi vittu!